Mä olen siis Juho Leppänen ja mä johdan tätä WooOnlinea. Hei, mut mä haluan selittää vähän, että miksi meillä on Onlinen. Mä uskoisin, että moni on ihmetellyt, että hei, että mä ymmärrän, että meillä on Whoop Family. Ja mä ymmärrän, että meillä on Whoop Bible. Ja mä ymmärrän, että meillä on Whoop Worship. Nämä on kaikki hyvin keskeisiä osa-alueita seurakunnassa. Mutta miksi ihmeessä meillä on Whoop Onlinen? Että eikö nörteillä ole mitään muuta tekemistä? Kuka ei naura? No, ei saa että. Mutta te olette ehkä miettinyt tätä. Ja mä haluan nyt selvittää tämän, koska tämä niinku selvittää vähän elämää. Tässä Onlinen johto-ominaisuudessa niin mä oon muutaman viimeisen kuukauden aikana yrittänyt selvittää ja niin tavata johtavia kristittyjä nettivaikuttajia ympäri Suomeen, verkostoitua heidän kanssa. Ja mä oon joutunut käymään mielenkiintoisia keskusteluja, semmoisia mitä mä en niin ehkä olisi olettanut, kun mä juttelen heidän kanssaan. Ja yksi juttu, mikä nousi niin kuin esille, samalla lailla kun maailmassa on hirveän isoja tuloeroja, niin tuntuu siltä, että meillä kristityillä nuorilla ympäri Suomen on hirveästi tuloeroja. Ja mä en tarkoita tässä nyt rahallisia tuloeroja, vaan hengellisiä tuloeroja. Et jotkut on täysin yksin, tuntee, että niillä on hirveä ahdistus ja vaino jossain. Ja sitten toiset on isossa yhteisössä, jossa on kaikki hyvin ja niin kuin liikaakin hyvää ruokaa, siis hengellistä ruokaa, liikaa tavallaan materiaalia, joka sitten passivoittaa heitä. Ja tämä on niin kuin tosi iso ongelma, koska toisella menee tosi kurasti, toisella menee tosi hyvin ja siinä on niin kuin iso niin kuin ero. Ja minkälainen sinä varsinkin, joka nousit seisomaan, kun sanoit, että olet pikkupaikkakunnalta, niin minkälaiset fiilikset sulla on sun omasta nuoruudesta uskovaisena? Oliko ahistava? Oliko yksin? Oliko vaikeeta? Tässä samalla mä oon myös todennut semmosia vahvuuksia, mitä meillä on. Kun mä oon jutellut henkilöiden kanssa ja ne kertoo ihan täpinöissä, että joo, että mä tiesinkö, että mä kävin siellä ja siellä paikkakunnalla ja siellä oli tämmönen ja tämmönen juttu, joka toimii ihan sikahyvin siellä seurakunnassa. Ja sit mä aina joudun sanoa, niin kuin 95%-prosenttisesti joudun sanomaan, että ai, meilläkin on tommonen. Niin kuin joku työmuoto tai joku tämmönen näin, että joku ihan sikafiiliksissä, kun jossain on opiskelijatyötä. Että mä meilläkin on tommonen. Ja me ehkä unohdetaan täällä Tampereella, että kuinka hyvin meillä menee. Ja meillä on totta kai meidän oman elämän ongelmat, omat hengelliset taistelut ja niin edespäin, mutta ehkä ne on loppujen lopuksi aika pieniä verrattuna johonkin muuhun. Mä vaan tässä nyt mainitsen sellaisia asioita, mitkä meillä on tosi hyvin, ellei jopa parhaalla tolalla koko Suomessa ja tietyllä tavalla joissain tapauksessa koko Pohjoismaissa. Esimerkiksi solutyö, opetuslapseuttaminen, koulutuspolku. Meillähän on 2 vuoden seurakunnan sisäinen koulutuspolku kaikille. Sen lisäksi meillä on opetuslapseuskoulu, joka on 2-vuotinen. Mediatyö, joka on vahvasti nousemassa. Meidän street mission, meillä on hyvän aikana 2-kerrosbussi. Muut käy vetämässä jonkun teltan, joka ainoa viikko niin kuin, pystyy jonnekin. Meillä on 2-kerrosbussi. Ja sitten meillä on tosi hyvä johtajarakenne, hajautettu johtajuus. Meillä on mahtava Whoop Dreams. Meidän lapsityö ja Wii-työ on niin kuin, ihan top. Ja sitten mä uskoisin, että myös meidän arvokäsitys on niin kuin aika hyvä. Eli meillä ei ole niin kuin liian ahistuneita kristittyjä, mitä löytyy varmasti Suomesta. Ja niin kuin mun mielestä tämä on niin kuin iso juttu.
meillä on kaikki nää. Et mä en sano tätä sen takia, että että nyt voidaan paukutella henkseleitä, vaan mä sanon tämän sen yhden ainoan syyn takia, että kukaan ei tiedä, että meillä on näitä. Vaikka mä oon jutellut näiden johtajien kanssa eri kirkkokunnista ja eri piireistä, niin ne ei tiedä, että meillä on esimerkiksi 2 vuoden sisäinen opetuslapsuuskoulu, jossa olisi niin kuin jokaiselle kurssille, 4 kurssista on 160 sivun opetusmateriaali, jota me jaettaisiin periaatteessa varmaan niin kuin suht kohta ongelmatta eteenpäin. Ihmiset ei tiedä, että täällä tapahtuu asioita. Ja on siis ongelmaisia nuoria, on ongelmaisia pikkuseurakuntia, on niin kuin sellaisia tilanteita ympäri Suomen, jotka tarvitsisi ratkaisuja, ja meillä olisi ratkaisut. Meillä olisi ratkaisut niihin, ja sitten tuntuu vaan, että meillä ei ole niitä välineitä, että me saataisiin ratkaisut vietyä niille ihmisille. Mun väittämä on, että meillä on välineitä. Me ei vaan vielä käytetä niitä ihan täydellä. Tämä on onlinen ytimessä, että me halutaan olla siunaamassa koko Suomea. Tämä yhteisö haluaa olla se niin kuin juttu, joka heijastaa sitä, mitä tässä meidän mahtavassa seurakunnassa tapahtuu koko Suomelle, että siitä voisi siunaantua joka ainoa Suomen kristitty. Ja mä en tiedä, kenellä tämä resonoi, että hei, mä haluaisin olla tuossa mukana. Mä haluaisin siunata jokaista Suomen kristittyä. Mutta jos sä haluut, niin onlinen on avoin. Ja mä uskon, että tää, mitä me tullaan tekemään näiden tulevien kuukausien ja vuosien aikana onlinessa, tulee heijastelemaan siihen, että kuinka monta ihmistä me nähdään taivaassa. Ja se on niinku se olennainen juttu, että kuinka monta ihmistä pääsee syvemmälle Kristuksen tuntemiseen, kuinka monta ihmistä pääsee syvemmälle siihen, että mitä Jeesuksella on tarjota. Ja onlinessa me halutaan sitä boostaa. Sä huomasit äsken, jos se koulutuslaiti saadaan sinne vielä, niin meillä on tulossa koulutuksia. Tuossa oli vain ensi viikon koulutukset, siellä on valokuvausta, somea ja sitten näyttelyä. Sitten meillä tulee, seuraavalla viikolla tulee kaiketi editointia, niin kuin videoeditointia, meillä tulee taltiointia, meillä tulee kaikkea tätä. Me pystyttäisiin esimerkiksi miettimään vaikka opiskelijapiiriä. Opiskelijapiiri, sen puhujakattaus, mä väittäisin, että se on yksi Suomen parhaista puhujakattauksista, niin kuin opiskelijaikäisille nuorelle. Mä väittäisin, että se on niin kuin ihan top of the class juttu. Mutta sen kuulee se 50 opiskelijaa, ehkä jotka opiskelijapiirissä fyysisesti on paikalla. Olisi tosi kova juttu saada ne nettiin. Meillä ei ole tarpeeksi ihmisiä. Meillä on tällä hetkellä yksi ihminen, joka editoi, päähommana on editointi. Ja sitten on sivareita ja muuta, jotka tekee vähän niin kuin siinä ohella. Ja olisi tarve enemmälle. Ja nyt tulee ilmaisia koulutuksia. Sä voisit siunata sitä seurakuntaa, mistä sä oot kasvanut, vaikka lapsuutesi tai teini-ikäsi. Kaikkia niitä, jotka siellä edelleen kasvaa teiniässä. Sä voisit siunata heitä olemalla mukana tekemässä asioita. Meillä on tulossa vaikka mitä koulutuksia. Näiden tekeminen on sika mukavaa. Mun unelmana olisi se, että meillä olisi vaikka 20 tyyppiä, jotka voisi itsenäisesti ottaa, että hei, että Jumala puhuu mulle nyt, että tehdään tämmöinen video. Käsikirjoittaa se, kuvata se, olisi näyttelijöitä niihin ja heittää se YouTubeen ja se voisi levitä sitten sitä kautta, koska meillä on hyvät somekanavat, jotka levittäisi sitä. Onlinen pystyy, vaikka se
vaikka sen niin kuin nimeltä voisi olla ehkä vain nörttien lanikerho, niin tota, me pystytään saavuttamaan tämä sukupolvi. Ja jos sä haluat olla mukana, niin tuu juttelemaan mulle, tai meillä on ilmoittautumislomake wup.fi kautta onnellinen, tai twiittaa, tai Instagram, aivan sama, jotain, ota yhteyttä, tehdään siunauksia koko Suomelle.